Olen Mervi Ylitalo, Geneve-koulun rehtori. Tänään lähdemme 3 viikkoa kestävälle kurssille Geneveen. Kurssin tarkoituksena on seurata YK:n työjärjestö ILOn 2 viikkoa kestävää konferenssia. Tämä konferenssihan järjestetään vuosittain. Ja Geneve-koulu on seurannut ILOn työkonferenssia jo vuodesta 1931, eli meillä on pitkä traditio. Ja Geneve-koulu on myöskin tunnettu ja hyvin arvostettu koulu ILO-työjärjestössä. Meidät tunnetaan ja me edustamme siellä Pohjoismaita. Meillä on tänä vuonna ryhmässä 28 osallistujaa kaikista Pohjoismaista. He ovat aktiivia AY-jäseniä, AY-aktiiveja. Useilla heistä on myöskin luottamustehtävä tai he ovat ammattiliittojen henkilökuntaa ja heille tämä kansainvälinen työkonferenssi tulee olemaan hyvin suuri kokemus ja he oppivat varmasti paljon omaa työtään ja tulevia haasteita varten. Tänä vuonna konferenssi tulee olemaan myöskin hyvin mielenkiintoinen. Käsiteltävinä aiheina on muun muassa miten sosiaalista oikeudenmukaisuutta ja reilua globalisaatiota on voitu toteuttaa maailmassa viimeisten 10 vuoden aikana. Miten työntekijöiden oikeudet toteutuvat globaalin talouden alihankintaketjuissa, tai miten YK:n työjärjestö ILO pystyy olemaan mukana ratkaisemassa tämän ajan suuria kriisejä, pakolaisuutta, ilmastokriisiä, Syyrian sotaa ja Syyrian kriisiä. Näitä aiheita meidän kurssimme osallistujat pääsevät seuraamaan komiteatyöskentelyssä. Ja osallistujat myös tekevät oman projektiaiheensa mukaisen raportin näiden komiteoiden työskentelystä ja tuloksista. Matkamme jatkuu konferenssin jälkeen vielä pieneen Järvenrantakylään Geneven lähellä ja siellä viettämme viimeiset 4 päivää tarkoituksena viimeistellä ja saada valmiiksi projektiryhmien raportit. Siellä myöskin esitämme ja arvioimme tulokset. Tästä tulee hyvin jännittävä matka ja olemme hyvin innostuneita ja jännittyneitä siitä, mitä edessämme on.